Pimeyteen kuuluu Joel Mäkinen, toinen laulaja ja kosketinsoittaja, ja Jukkis Virtanen, meidän basisti, ovat matkalla tänne. Monivaiheinen ja kiinnostava, ja olen saanut maljani täyteen. Se on semmoinen unelmien viikonloppu lista, koska varsinkin tämä uusi levy, niin tästä tuli semmoinen irtonainen ja leikkisä, kokeileva, aika semmoinen pirskahteleva viikonlopun tunnelmiin. Se on toi Robinin Dancing on my own, koska todennäköisesti sit siinä on jo siinä tilassa, että tanssitaan yksi ja siis sehän on mieletön. Mieltä diskohitti. 90-luku, koska se oma musiikillinen herääminen liittyi siihen aikaan ja sille vuosikymmenelle. Ja silloin tajus, että on olemassa tämmöisiä niin kuin erilaisia musiikkeja. Ja mulle se 90-luku näyttäytyy niin kuin semmosena, musiikillisesti semmoisena vuosikymmenenä, joka puhdisti ilmaa. Et silloin niin kuin pyyhittiin pöydät näillä 80-luvun jutuilla, jotka on myös makeita, mutta niin kuin meininki oli varmaan siinä vaiheessa aika pöhöttynyt. Ja, oli hyvä, että tuli jotain, joka ei piitannut niistä säännöistä. Ja mä odotan kyllä 20-luvulta itse asiassa samaa, että nyt ollaan oltu aika kauan tässä tämmöisessä jonkunlaisessa statuskuossa. 00-luku, silloin tuli ihan sairaasti kaikki hyviä altsu-levyjä ja mieletöntä popmusaa. Ja se oli tosi hyvä vuosikymmen. 80-luku, ihan sairaan hyvä. Sitten kuitenkin. Mutta ehkä 10-luku ei ollut mun niinku suurin suosikki. No, on tosi vaikea nyt sanoa tähän mitään yhtä artistia. Kyllä mun mielestä tehdään tosi paljon tosi tärkeää musiikkia, että sen lähtökohdat on vilpittömät ja se edustaa jotain arvoja, jotka on alas poljettuja, niin kaikki semmoinen musiikki on tärkeää. Koska pimeys meni pilalle. Eli joku on muuttunut. Ehkä se on niinku semmoinen helppo syy olla pitämättä jostain. Mä veikkaan, että se on Manic Street Preachersin This Is My Truth, Tell Me Yours. Se on ensimmäisiä albumeita, mitä mä oon ikinä ostanut. Ja se kolahti ihan sairaan kovaa ja se ei ole niinku vanhennut kyllä päivääkään siitä, että se on todella kurantti. Haippi. Sanoitukset. Loppuun myyty tavastia. Se on niin konkreettinen ja käsillä. Ja Ruisrokin rantalavalla ollaan oltu. Kovasti jos haluaa kyllä palatakin sinne. Lista ykkönen. Listat on nykyään niin hämäriä, että mikä se on se lista ykkönen, minkä listan ykkönen. Joku lista. Miksei? Vain elämää. No harvassa on Suomessa musiikkiohjelmat, mihin meidän kaltainen bändi voi mennä. Että ei sekään huono. Me ollaan tehty varmaan joku mieletön Pimeys XJVG. Bailuleka. Ja lähdetty isosti Skohaniin jatkoille.